Helmikuu, pakkasta 27. Suurin katastrofi, mitä voi tapahtua ihmisen elämässä, on kuolla ilman Jeesuksen Kristuksen sisäistä tuntemista. Järkyttävä sana. Koko ihmisen elämän suurin ja tärkein tapahtuma on oppia tuntemaan henkilökohtaisesti Jeesus. Eli suomen kielellä tulla uskoon tai alkaa uskomaan. Yleensä sanotaan, että ihminen meni sekaisin tai hurahti tai pimahti. Suomen kielellä sanotaan, että ihminen tuli uskoon. Kukaan ei voi olla uskossa tietämättä itse sitä. Jokainen tietää ja tuntee omassa sydämessään, miten asiat ovat. Mikään uskonto ei ihmistä pelasta, eikä mikään kirkko tai seurakunta. Sisäinen tunteminen on jokaisen oma henkilökohtainen asia. Ilman Kristusta kukaan ei ole näkevä Jumalaa. Ei ole mitään toista tietä taivaaseen kuin Jeesus. Kaikki muut uskonnot ja Jeesukset vievät ihmisen eroon Jumalasta, eli helvettiin. Tällaista sanahan ei saa sanoa, mutta eroon Jumalasta. Kaikki muut uskonnot. On muitakin Jeesuksia, jotka eivät ole sama, joka nousi kuolleista. Kristittyjen uskon tunnustus, siinä on koko jumalallisuuden olemus. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi, mutta suun tunnustuksella pelastutaan. Lähimmäisesi ja naapuri kyllä tietää, oletko sinä uskossa vai oletko sinä harrastelija. Aikoinaan tein kyläkyselyn, johon laitoin yhden kysymyksen. Onko teidän kylässä uskovia? Muistan erään kylän, jossa sanottiin, että joo, se on sinne päin kallellaan. Eräällä kylällä kysyin, että tunnetko täältä yhtään uskovaa? Hän mietti pitkään ja sanoi, en, mutta eikö ne papit ole uskossa? Näin vähän on ihmisillä tietoa uskosta ja uskossa olemisesta. Nämä ovat kristinuskon perusasioita, joita me tankkaamme joka päivä kaikkialla. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Tämä on kristinopin peruspohja-asia. Suurin katastrofi todella, mikä voi ihmiselle tapahtua, on, jos hän kuolee ilman Jeesuksen Kristuksen henkilökohtaista tuntemista. Olen nähnyt paljon hautausilmoituksia. Viime viikolla eräs tuttuni hautailmoituksessa sanottiin, että kohtaamme siellä pilven reunalla, hyvää taivasmatkaa. Hän ei välittänyt eläessään kristinuskosta pätkääkään. Tunsin hänet henkilökohtaisesti. Jeesus antoi lähetyskäskyn. Kun Jeesus oli maan päällä, hän sanoi, menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastakaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Markuksen evankeliumin mukaan tämä sama lähetyskäsky on kahdessa evankeliumissa, Matteuksessa ja Markuksessa. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan, julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Jokaisen uskoo ja saa kasteen on pelastuva. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja hän sanoi heille erään toisen käännöksen mukaan, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen, pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan helvettiin, eli kadotukseen. Hirvittäviä sanoja, mutta nämä ovat Jeesuksen omia sanoja.
Koko maailmankaikkeuden tärkein tehtävä on viedä evankeliumia eteenpäin. Luukas 24 kehotus julistaa parannusta ja syntien anteeksi antamista kaikille kansoille. Johannes sanoi, niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin minä lähetän teidät. Apostolien teoissa te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani maan ääriin asti. Tämä kaikki annettiin meille silloin, kun Jeesus oli lähdössä täältä maan päältä pois. Hän antoi tehtävän viedä evankeliumia, kertoa ilosanoma Jeesuksesta. Tämän päivän tekstinä on Matteus 16:26. Kaikki maallinen omaisuus on turhuuksien turhuutta. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon? Ottaako ihminen mitään matkaan, kun lähtee täältä ajasta? On sanonta, liinavaatteissa ei ole taskuja. Me varmaan jokainen olemme kuulleet tämän lausunnon monta kertaa. Minulle tuolla arkipäivän elämässä harva se viikko joku sanoo, liinavaatteissa ei ole taskuja. Itse olen eri mieltä. Me voimme koota aarteita, jotka ovat meitä vastassa, kun lähdemme täältä. Matteus 10:42. Ja kuka ikinä antaa yhdelle näistä vähimmistä vain lasillisen kylmää vettä, hän ei totisesti jää palkkaansa vaille. Tämä lause oli mulla monta kertaa vastassa nuoruudessa, kun asuin Afrikassa. Köyhät afrikkalaiset tulivat ja pyysivät multa rahaa. Auta minua, anna mulle. Ja he vetosivat aina tähän Raamatun paikkaan. Jos sinä annat edes lasillisen vettä jollekin, sinä et jää palkkaasi vaille. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koi ja ruoste raiskaa ja missä varkaat murtautuvat sisään ja varastavat, vaan kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste raiskaa ja missä eivät varkaat murtaudu sisään eivätkä varasta. Sillä missä on sinun aarteesi, siellä on sinun sydämesi. Matteuksen luvussa 19 Pietari sanoi Jeesukselle, me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Mitä me tästä kaikesta saamme? Jeesus sanoi heille, totisesti, kun ihmisen poika tulee uuden maailman syntyessä, istuutuu kirkkauden valtaistuimelle, silloin tekin, jotka olette seuranneet minua, saatte istua 12 valtaistuimalla ja hallita Israelin 12 heimoa. Ja jokainen, joka minun nimeni tähden on luopunut talostaan, veljistään, sisaristaan, isästään, äidistään ja lapsistaan tai pellostaan, saa 100-kertaisesti takaisin ja perii iankaikkisen elämän. Monet ensimmäiset tulevat viimeisiksi ja viimeiset tulevat ensimmäiseksi. Liinavaatteissa on taskut. Kun me keräämme täällä aarteita sinne, mihin Jeesus näyttää. Muslimien raamatussa, Koranissa sanoo näin, että kun annat vasemmalla kädellä, niin älköön oikea kätesi tietäkö. Tämä on raamatusta. Kun me teemme hyvää, älkäämme pitäkö siitä meteliä niin, että saisimme kiitoksen täällä. Sillä Raamattu on sanonut, teidän palkkanne on odottamassa teitä. Paavali oli vankilassa moneen otteeseen. Paavali oli sen aikansa parhaita teologeja, korkeasti koulutettu, tunsi kirjoitukset erittäin hyvin. Hän oli niin kuin evankeliumien arkkitehti, joka osasi tuoda vanhaa ja uutta esille.
Hän istui vankilassa pieksettynä useaan otteeseen ja hän kirjoitti sieltä kirjeitä. Filippiläisille luvussa 3. Mutta kaiken tämän, mikä oli minulle voitto, olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Pidän todella sitä kaikkea pelkkänä tappiona, sillä Herrani Kristuksen tunteminen on minulle arvokkaampaa kuin mikään muu. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken, olen heittänyt kaiken roskana pois, jotta voittaisin omakseni Kristuksen ja jotta kävisi ilmi, että kuulun hänelle. Näin minulla ei enää ole mitään omaa lain noudattamiseen perustavaa vanhurskautta, vaan se vanhurskaus, jonka perustana on usko Kristukseen ja jonka Jumala antaa sille, joka uskoo. Paavali oli rakentanut koko elämänsä hyvin tarkoin kirjoitusten mukaan. Hän noudatti sääntöjä niin tarkoin kuin ikinä osasi. Hän rakensi koko elämänsä suoritusten perusteella. Mutta sinä päivänä, kun Paavali kohtasi Kristuksen, hän sanoi, tuon kaiken minä heitän roskana pois, sillä Kristuksen arvo riittää yksin minulle. Kristinuskon perusajatus on se, että me emme saa suorittaa mitään, meidän ei tarvitse suorittaa mitään pelastuaksemme. Armo riittää, mutta se pitää ottaa vastaan. Minä tahdon tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman ja tulla hänen kaltaisekseen osallistumalla hänen kärsimykseensä ja kuolemaansa. Ehkä silloin saan myös nousta kuolleista. En tarkoita, että olisin jo saavuttanut päämääräni tai tullut täydelliseksi, mutta pyrin kaikin voimin saavuttamaan sen, kun kerran Kristus Jeesus on ottanut minut omakseen. Veljet, en katso vielä päässeeni siihen asti, vaan tämän voin sanoa, jättäen mielestäni sen, mikä on takana päin, ponnistelen sitä kohti, mikä on edessä. Juoksen kohti maalia, saavuttaakseni voittajan palkinnon, pääsyn taivaaseen. Sinne Jumala kutsuu Jeesuksen Kristuksen omat. Koko Raamattu on täynnä ohjeita, neuvoja. Uusi testamentti antaa meille pelastussanoman yksin uskosta. Jos sinä et sydämessäsi tunne, että minä olen uskossa, sinä voit rukoilla, Herra Jeesus, tule minun sydämeeni, ota minut vastaan. Tee se vilpittömästi itse. Jos et uskalla kenellekään sanoa, niin puhu se ääneen vaikka itsellesi. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi, mutta suun tunnustuksella pelastutaan. Raamattu sanoo, että jokainen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, sen minäkin olen tunnustava Isäni edessä. Elämme aikaa, jolloin kristinuskoa murennetaan valtavalla vauhdilla alas. Me kaikki näemme tiedotusvälineissä, jos vähänkin seuraamme sosiaalista mediaa, kristinuskoa ja Raamatun arvovaltaa lyödään alas koko ajan. Eli se menee juuri niin kuin on kirjoitettu. Erään kerran Jeesus sanoi, löytäneekö hän uskoa ollenkaan, kun hän tulee takaisin maan päälle. Viimeaikaiset uutiset esimerkiksi Iranista, jossa on hirvittävä tilanne tällä hetkellä, me jokainen olemme nähneet uutisista. Islamien omien arvioiden mukaan jopa 8 miljoonaa muslimia olisi kääntynyt kristinuskoon. Tämä tieto oli mulle ihan uusi, jonka sain. Monet joutuvat maksamaan omalla hengellään kääntymisen islamin uskosta pois, koska heidän oppikirjansa käskee tappaa ne, jotka hylkäävät heidän uskonsa. Monet todella joutuvat maksamaan omalla hengellään kääntymisen
Eli asia ei ole siellä mikään kevyt. Me täällä Suomessa voimme sanoa, että olemme kristittyjä, mutta kun tulee ensimmäinen vaino, kuinka moni meistä pysyy suorana? Vankiloissa on suuret määrät kristittyjä. Juuri äsken katsoin World Watch-listaa, jossa oli 50 maata rankattuna maiksi, jossa kristinusko on kielletty ja vainottu. Pohjois-Korea on edelleenkin numero 1, jossa julmasti tapetaan kristittyjä. Tällä hetkellä vankiloissa on valtavat määrät niitä, jotka ovat tunnustaneet Jeesuksen Kristuksen Herraksi. Lähi-idän tilanne kiristyy päivä päivältä. Me näemme, mitä meidän uutiset ja Lähi-idän uutiset tuovat koko ajan. Nämä maat, jossa vainot ovat kovia, jossa sotatila käy, kuten Ukrainassa, me näemme ja kuulemme, että seurakunnat kasvaa. Seurakunnat ja kirkot täyttyy ihmisistä. Sodat, katastrofit, nälänhätä ovat aina puristaneet ihmisiä niin, että he ovat etsineet Jumalaa. Siellä, missä on leivän yltäkylläisyyttä, ympäröivässä yhteiskunnassa rauha ja tyyneys, ihmiset keskittyvät omaan itseensä ja omaan itsekkyyteensä. Etsivät omia nautintoja hamuten omaisuutta itselleen. Saman aikaan meidän kirkkomme ovat tyhjiä. Suomen kristillinen maa, meidän kirkkomme ovat kaikkialla tyhjiä. Olen selvittänyt tätä asiaa monta kertaa afrikkalaisille pastoreille, joiden kanssa olen päivittäin yhteydessä. He eivät voi ymmärtää, miten meillä hyvinvointivaltiossa kirkot ovat tyhjillään. Jumalan sana on annettu meille. Sitä vastaan on hyökätty vuosikymmenien ajan. Kun katsomme sosiaalista mediaa, sitä hyökätään tänä päivänäkin. Yritetään kaikin puolin musertaa Jumalan sanan arvovaltaa, mutta se kuuluu siihen. Jeesus itse sanoi jo tämän aikoinaan. Raamattu todistaa itse itsensä. Se on selkeä ilmoitus koko ihmiskunnalle. Tuo uskon tunnustus, johon meidän uskomme perustuu, on Jeesus. Mainitsin tuossa alussa, että on olemassa muitakin Jeesuksia. On Jeesuksia, jotka ovat ihmeiden profettoja, eivät ylösnousseita jumalia. On Jeesuksia, jotka ovat Jumalan poikia, mutta eivät Jeesus, joka on noussut kuolleista ja sovittanut meidän syntimme. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikkivaltiaiseen, taivaan ja maan luojaan, alkaa meidän uskon tunnustus. Ja Jeesuksen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä. Syntyi neitsyt Marjasta, kuten oli kirjoitettu. Tässäkin on jo paikat, mitkä oli ilmoitettu useita satoja vuosia aikaisemmin Jumalan sanassa. Kärsi Pontius Pilatuksen aikana. Tämäkin jae oli ilmoitettuna noin 700 vuotta ennen tämän tapahtumaa. Syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Kaikki nämä meidän kristinopin perusasiat ovat Raamatussa kirjoitettuna satoja vuosia aikaisemmin kuin ne tapahtuivat. Eli Raamattu todistaa itse itsensä. Meidän ei tarvitse todistaa Raamattua. Gideon järjestöllä on sellainen sanonta ollut, että meidän ei tarvitse puolustella leijonaa. Annetaan leijonan olla vapaana. Se hoitaa itse itsensä.
Astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltian oikealla puolen ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Herra Jeesus Kristus oli lause, mitä ensimmäisellä vuosisadalla opetettiin. Ihmiset, jotka eivät osanneet lukea eikä kirjoittaa, ja ottivat Jeesuksen vastaan, heillä oli perusrukous: Herra Jeesus Kristus, armahda minua syntistä. Tänä päivänä täällä Suomessa tai missä me olemme, me voimme itse rukoilla: Herra Jeesus Kristus, ole minulle syntiselle armollinen, tule minun sydämeeni. Kun sinä annat valtakirjan Jeesukselle, niin loput on hänen tehtävä. Sinä olet avannut sydämesi ja sanonut: tule minun sydämeeni. Ole minulle syntiselle armollinen, anna anteeksi minun syntini. Uskomalla, että Jeesus oli itse Jumala, joka tuli ihmiseksi ja kuoli meidän puolesta, me saamme syntimme anteeksi joka päivä. Me emme voi elää synnitöntä päivää. Ei ole yhtään ihmistä, joka voisi elää synnittömän päivän. Sen takia meidän on turvauduttava siihen, että Jeesus kuoli minunkin puolestani. Itse Jeesus sanoi: minun rauhani minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa minuun. Herra, kiitos, että sinä kuolit meidän puolesta. Sinä sanoit ristillä, se on täytetty. Sinä annoit lähetyskäskyn: menkää ja julistakaa. Ja sinä lupasit: minä olen teidän kanssanne aina maailman loppuun asti. Herra, me saamme luottaa siihen, että sinä kuulet jokaisen rukouksen, jokaisen heikoimman ihmisen pyynnön. Jeesus, sinä näet jokaisen sydämen. Kiitos Jeesus, että sinun korvasi ovat auki ja sinä tarkkailet kaikkia. Herra, kiitos, että sanasi on yltänyt tänne Kittilään asti aikoinaan. Jeesuksen nimessä. Amen.